outoa olo. Päivän alla. Humalassa. Mitä ei saada. Jako kekko. Kaikki porilaiset nuoret eivät kuitenkaan ole ottaneet vielä omakseen tuota uutta nuorisokeskusta, vaan kokoontuvat täällä Annan katu 6. Nuorethan valtasivat tämän talon muutama vuosi sitten, kunnostivat sen talkoilla ja täällä käy parisataa nuorta säännöllisesti. Täällähän nousi semmoisia siis aktiivisia liikkeitä, että me toimittiin jotain jonkun tietyn asian puolesta tai jotain tiettyä vastaan. Et esimerkiksi muistan, että Pori Jatsit, jotka silloin alkoi saamaan tällaista hypeä, siis tulemaan niin kuin tämmöisen keskiluokan ja tämmöiseksi viihdetapahtumaksi, niin silloin kannettiin vaan ruumisarkkoja, hautakiviä tuolla. Niin me oltiin ainakin kaikkea vastaan. Tai minä ainakin, että mä vihasin kaikkea ja vastustin kaikkea. Ne kaikki teatteriesitykset ja muut, niin ne oli aika vahvasti ikään kuin, siis otti jonkinlaista kantaa siis yhteiskuntaan. Mutta minä en pelkää! Olen senessori ja tuumainen nainen! Kuulun vihreisiin, olen rauhanpuolustaja ja syön ainoastaan kasvisravintoa! Haluan yhteiskuntaan! Haluan työtä! Anna mennä, itke! Hän ei voi olla kuollut. Kyllä hän on kuollut. Kuollut. Jännittikin ihan helvetisti tuolta ekaa kertaa, kun oli niin musta olevinas talo. Kaikkia mustaa verhoa roikkuu joka paikasta. Lehti-ilmoituksen perusteella mä sitten eksyin äidin kanssa tänne Annakadulle ja täällä sitten. Sitten ensimmäistä harjoitusta jälkeen mä tajusin, että ei hyvänä aika. Tää on ihan liian villiä touhua 8-vuotiaalle pojalle ja mä ajattelin, että en mä kyllä tänne mä en jää. Jätän sille hypittävä on mun vaan. Ei se ole niinko hiilat, taikka heroiini, kun kuumat hiilet koskis jalkapohjaan. Selkeästi se, että et hakee joku omaa paikkaansa, omaa identiteettiä ja haluu löytää jonkun semmoisen paikan myöskin, missä sitä voi tehdä. Kun tää on just semmonen paikka, että täällä taas hyväksytään kaikki. Et se on just helppo niin olla semmonen, kun haluaa, kun kaikki hyväksytään. Mä voin sanoa, että en mä ois minä ilman tätä taloa. Mä oisin jotain ihan muuta. Tippuivat taskustani. Naamihammas, torahammasta kolottaa joskus. Et sä ilkeä, sä oot hassu. Hän kaiken aikaa turpoaa. Entäpä jos halkeaa? Mä rakastan tätä. Mä rakastan Wagnerin. Mahtavuus saksalaistuukka. Lopun tästä kaikesta. Täällä tuo ministeri Viinanenkin liikkuu, joten oletan, että hänenkin korviinsa nämä toivomukset ovat tulleet. Tarkastuskunta uskoo, että juuri tällä videofestivaalilla on tällaiset samanlaiset tavoitteet.
Hyvät elokuvan ystävät, olen varma siitä, että teillä riittää luovaa energiaa näyttää, missä mennään ja minne. Me muut seuraamme teitä. Tervetuloa kaikille. Syntyy usein tämmöistä marginaaleista, punk-liike tai ainakin siis videopääliike on hyvä esimerkki, miten se ottaa haltuunsa jotain semmoisia välineitä, jotka on niin kuin valtavirran välineitä ja se suurin median ja käyttää sitä täysin omaehtoisesti ja täysin epähyväksyttävällä tavalla. Tämä usein koettaa tietysti tämän tyyppinen asia hyvin vaaralliseksi. Ne vaan tehtiin omaksi iloksi. En mä ikinä ajatellut, että niitä kenelläkään näytetään niin juttu. Oslo and Copenhagen before next year in Sweden. Jostakin syystä aina tämä Porissa käynti on sitten kuitenkin jäänyt. Toinen koti ainakin. Täällä mä kaiken ajan vietin. Koton kävi nukkumassa oikeastaan. Välillä täälläkin tuli. Hienoa, kun pystyy jotain piirtämään tai luomaan jotain kaunista.
Olemme nyt saapuneet Helsinkiin. Lämpötila ulkona on noin 10 asteen vaiheilla ja aurinko paistaa vähitellen pilvipeitteen repeillessä. Opetusministeriö myöntää lastenpäiväpalkinnon 50 000 markkaa. Kulttuuritalo Annankatu 6 tukijärjylle tunnustuksena lasten ja nuorten taidekasvatuksen ja harrastustoiminnan edistämisestä Helsingissä 2. lokakuuta 2020. Minä olen lihansyöjä,
katsella sä. On hän sen verran elämässä nähnyt, että minkä tavaran helpommalla saa, on se sitä huonompaa. Mä ajoin kakkostiet Helsinkiin päin ja Nakkilakorva meni parasia suoraan huutoon. Mut se on erilaista porua. Ei se ollut sitä tavallista, kun mä nyt taas olen Nakkila joutunut. Vammaisen seksuaalisuus on monille hämmentävä ja kiusallinen asia. On mukavampaa ajatella, ettei vammaisilla ole ylipäätään olemassa seksuaalisia tuntemuksia. Se on kasvanut niin, kunnes oli kaunein kaikista tajusin, että on intohimoni läpikataisen puhuna. Se voi huolet antaa itseni sen valtaan ja samalla sielun. Julistuksenne kovin viehättävä, vaikka sanoisiko melko hämmentävä. Teidänlaisenne hurskas mies, joista... Ei hurskaa sinusta miehuutta poistaa. Hän ottaa nyt ne vauhdut.
da sto cuore. E a te che volo con pensiero. Niente voglio, niente spero, cadenette sempre a fianco a me. Sì, sicura chi sta amore, con mi sei sicure te. Se on tämä elämän virta, joka täällä jatkuu. Siitä aina tulee uusia lapsia, uusia nuoria. Ja ne lähtee pois, niin aina tulee uudet tilalle. Eli, eikä se ole koskaan, että nyt nämä lähti pois, tuli uudet, vaan se on jatkumo.